Here's the video I promised you guys a long time ago. I'm at TTM Factory, the best suspension specialist in the whole country. So if they can't figure out what's wrong with my Honda, nobody can. So let's fly in and see what the guys say about the bike. Most people send their bike parts in by mail, but I wanted to see the shop and I wanted to make this video for you guys. So we need to first disassemble the front end and scratch the family dog. First, the tubes go into an ultrasonic cleaner. As the tubes are cleaning up, maybe we should look around the shop. Just taking a quick peek around the shop, it's really not difficult to see that these guys specialize in suspensions. Maybe Timo should start competing with the hydraulic press YouTube channel as well. There's also some pretty awesome bikes to look at when waiting around. Even an electric enduro motorcycle, Starkvark, I'm not sure if I'm saying that correctly, but pretty nice setup. Enough browsing around, let's find out what's the problem with my rally rate forks. Mä painan molemmat putket käsipohjaan. Ei täällä kyllä voi jousivoimaakaan olla juuri mitään. Helpostihan näitä käy sillä lailla, että se ei ole täysin ilmaantunut ja sitten kun se ilmaantuu, niin se öljynpinta tavallaan sitten ajossa tippuu. Jos siellä ilmaa, niin tavallaan sitten se imasee myöhemmin ne ajossa ne ilmat. Siinähän tulee niitä paineiskuja kumminkin koko aika, niin sinne pitäisi vaan lisätä paljon öljyä. No sehän selittäisi tosi hyvin se sitten. Tämä on senttikaupalla vajaa. Okei, no niin. Onko täällä paljon sen jälkeen ajettu, kun tää on laitettu? On sillä 4000 tonnia, vähän vaijaa. Joo. Se on lyhyt se isku, niin se on periaatteessa vielä sitten tavallaan jäykemmät jousta. Niin, käytännössä, että kun on level 1, niin kannattaisi ehkä vielä herkemmin mennä pykälään ylemmässä sen jäykkyyden kanssa. Joo. Tämä on ainakin ihan selkeä juttu, tämä öljymäärä kyllä. Että nämä on nämä kaikki korkeat ja kaikki tämmöiset on. Mitään semmoista. Tusina tavaraa. Niin. Joo. Se on vähän tummempaa. Siinä on sokkaura viukalla. Koittasin ensin ton öljymäärän, sitten sen jousen, jos ei se auta, ja sitten sen jälkeen niin sitten aletaan muuttaa näitä silmityksiä. Se, miten se käytännössä tapahtuu, niin tuossa on sitten erilaisia levyjä sitten
olisiko 5500 erilaista karkeasti. Täällä sitten laatikolla. Joo, kyllä niitä riittää. Tää on pelkästään keula sinne. Tuun takaisin sinne, jos muutama laatikko lisää. Just. Nää tattis niinku sit tavallaan, jos tehdään semmonen oikein niinku kunnon huolto, niin näytetään aina kaikki pöydällä, nämä levyt puhdistetaan, ne tarkistetaan, ettei ole mitään muodonmuutoksia. Siinä on mun aski, missä on hylättyjä simmejä. Eli sit kun tää taipuu rakenne, missä tää pääsee paljon, tää levy taipuu, se enää jaksa palautua. Niin just, aivan. Ja sitten jos sinne tommoset jättää, niin se enää niin vainannustaso tippuu koko ajan. Minkälaiset huoltovälit noissa yleensä on, että just tämmösiä osia joutuu vaihtamaan, niin... Enduros on joku 40 tuntia aika hyvä. 40 tuntia, joo, okei. Okay. Mut se on niin siitä, että kuin likaisissa olosuhteissa ajaa, että kavelli, keli, savi on kaikki pahin. Tässähän se hyvin näkyy, mitä siinä niin kuin sitten tapahtuu, että nyt meillä on tuolla vaimennus. Sitten on ilma. Se häviää kaikki. Nämä on kaikki erilaisia, siis tosi harvoin nämä on tämmöisiä ilman. Tämä on mahdoton ilman tuommoista paineista, mistä saadaan ilmaantua. Niin, kyllä. Täällä on vieläkin ilmaa. Joo. Eli sieltä tuli se joku 450 pois ja nyt siellä on 500 ja siellä on edelleen ilmaa. Ja mahtaako tuo köljymäärä riittää? Okei. Säädetty, niin nyt siellä on jo 50 ml enemmän öljyä, se on edelleen vain. Se selittää kyllä. Asentajalle antaisi vähän anteeksi tätä rakennetta. Joo. Voi sanoa, että hankalampi kuin moni muu putki. Kyllä. Tässähän on niin kuin hidasta vaimennusta poikkeuksellisen paljon, kun tämä tekee niin kuin koko keulan työn. Mutta sanotaanko sillä, että kun tämän nostaa tänne ylös, niin tässä pitäisi tuntua kumminkin vaimennus. Joo. Toiset on herkempiä, toiset jäykempiä, mutta tavallaan niin kuin tämä on se, missä jos se on vajaa, niin se ei saa tyhjää liikettä tehdä. Joo. Ohjain. Tämä on tärkeä näissä tämmöisissä rakenteissa, että tämä mutteri on kierretty pohjaan tässä varressa, ettei käy sillä, että korkki jäisi tähän ikään kuin liian vähän kierteelle. Aivan. Koska silloin ne säädöt ei vastaa, ne ei niin kuin vaikuta ne naksut mitään. Se öljymäärä tekee sen, että se jousivoima kasvaa tuolla lopussa. Kyllä, joo. Mä jätin 12 auki ton säädän, eihän siinä muuta. Testailla just tällä, että tavallaan jos se niin tässä tilanteessa lähtee vaan, että kun painelisi keskeltä pyörä, niin se perä vaan riippuisi, niin se ei ole yleensä silloin ajettava se laite. Just. Mutta tää on niinku, tää tuntuu, että on hyvin niinku liikkuu koko laite. Joo. Joo, kyllä. Selkeästi. Nyt se toimii. Niin. Joo. Ei tämä ole toiminut koskaan. Siis niin. Mä homman jo tässä, kun mä liikutan tätä näin. Tää nyt teki kuitenkin mun painolla liikkuu. Joo, joo. Molemmista päistä. Kyllä. Joo, ja nyt mä huomaan sen, että siinä on progressiota. Niin, joo. Koska se on niinku tuntunut, että se puuttuu. Niin kuin se jousenpalassa meni. Se niin. Menee vaan sen läpi. Kyllä, se lyö läpi kokonaan, mutta nyt mä huomaan, että tämä oikeasti jäykistyy tämä kyllä. Keulakin. Kyllä. Okei, hyvä. Mikä on silloin paikallista?
the oil levels were way, way too low on at least the one pipe that has the cartridge inside. So from now on, I am absolutely sure that I'm going to be using those guys when I need any suspension work done. What a great team they had there. Really awesome guys. See you on the rally tower build video of the Honda CRF300. I'm going to be building a tower for it probably this weekend. And I'm gonna be posting videos about it in upcoming weeks. So, see you on those.